Elikkä täällä on sitten niinku Niko Foxel, joka aikoo nyt tähän yrittää rikkoa Suomen ennätyksen. Niin. Niko rikkoo nyt kokiksen juoni Suomeen. Siinä on 1,5 litraa kokista. No niin, mikä se on tunnelmat tässä näin? Oikein hyvä. Mikä on ihanne aika? No, mä en oo ottanut ajalla aikaa, mutta mä sanoisin jotain 2 minuuttia. Aha, okei. No. Nyt pitää syödä se 0,5 minuutissa selvitä. Joo. Kaadu saatit tänne tasaisesti näihin laseihin näin hienosti. Stop! No? Nyt pitää syödä se 0,5 minuutissa selvitä. Joo. Kaadu saatit tänne tasaisesti näihin laseihin näin hienosti. Eikö sä älä vielä vaan? Noniin. Nyt sitten alkaa. Mä en petä teitä. No niin, nyt se alkaa. Kuusi sekuntia, hei, vähän nopeammin kyllä. Sori. Älä! Vittu! Joo, pakkaa pystyy enää. Hiljaa. Slikkasen puuraukseen on niin. Pysty vielä, vittu kolme. Oota! Viimeisen nopeasti. 59 sekuntia voi. Tretti niin. Hei, nyt no. Yksi lohti. Suomen ennätys tulee! Hei, det är 44. Vedä! Hei, vedä, nopea. 50! Kolme. Se on Suomen ennätys! Hei, olkaa Olli Hokkanen siinä. 53 sekunder 1,5 liter kokis. Kiitos. Niko. Det var mycket kul. Se aika oli 53 sekuntia. Siellä 64 samassa saa. Sattuu mahaan. Niin, nyt siis ei nyt oteta siitä. Terveisiä Olli Hokkaselle. Ei ollut liian hapokasta.